Siilinkarin majakka on yksi Tampereen tunnetuimmista maamerkeistä. Se on ohjannut veneilijöitä yli 100 vuotta ja talvella se on suosittu ulkoilukohde. Harva on kuitenkaan päässyt kurkistamaan pieneen majakkaan sisälle ennen kuin nyt. Pääsy kielletty -videosarjan uusi jakso esittelee majakan sisätilat. Vuonna 1906 valmistuneella majakalla on edelleen tärkeitä tehtäviä ja sinne on sijoitettu mielenkiintoista laitteistoa. Katso video tästä Aamulehden Päässy kielletty -videosarjassa vieraillaan kiinnostavissa paikoissa, jotka normaalisti on suljettu yleisöltä. Ehdota kohdetta kommentoimalla tätä juttua tai sähköpostitse osoitteeseen tuukka.valimaki@aamulehti.fi. Katso sarjan aiemmat jaksot. Teollisuusalueen laidalla on kätkössä Tampereen mystisin hautausmaa. Kurkista, miltä lukitun valurautaportin takana näyttää. Kiipesimme Pispalan haulitornin huipulle. Perillä odotti järkytys. Historiallisesti merkittävä haulimestarin huone on karmeassa kunnossa.